Moi kaikki. Mä pelaan tällä hetkellä mun kaverin kaa. Ja mä pistin tähän taustalle myös pienen musiikin. Jos ette näly. Sano nyt jotain. Elä nyt noin hiljaa, kun se ei kuulu muuten. Se, että joo. Terve Matti. Roll. Kohta me ruvetaan mainoa. Ja mennään tänne. Nurkassa saa aina. Okei. Okay. Nurkissa on yleensä magikaaleja. Okei, nyt me ruvetaan mainoa, niin me laitan ihan kohdalla.
taitaa riipirtaa uudestaan. Ootteko valmiit? Oota, musiikki. Niin, ootteko valmiit? Kolmas Riipertillä. Uhuu! Takas maksinaan, me saa sieltä mitään sillä hakaa. No et kyllä itekään. Saa ainakin paljon siinä. Kyllä mä kopperikin saan, se maksaa tunnin. Mä saan sen tunnin. Mulla on rikko kois. Laitetaan kaikkea sellainen. No niin, nyt laitetaan tässä narrata mainoa. Osta vaan se nopi tällasen. Sitten. Tää on tämmösen sitten. Rikkaan mistä rikkaan. Mä paukin. Ui jumma.